Laitela. Ismo Laitela. Hei. Hönöville. Ja Pikku Pippeli. Joo. Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Kyllä. Pippeli. Tallessa on. Tallessa on. Hyvä. Meillä on tapana varmistaa asia silloin, kun on kyse suuremmista siirroista. Mamma mia. Teillä noi palvelut pelaa monella tapaa. So long, Bowser. Sitä samaa. You are gay, you are gay. You are gay, you are gay.